Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkoomisten pariin Dextan kanssa. Ja ajeltiin Maikilla tänne lähelle. Nyt olisi tarkoitus sitten pölliä ilmeisesti poliisiauto, mutta ensin katsotaan mikä täällä on. Jaha. Eli. Mitäs täällä nyt sitten on? Tiettyä mallia tarvitaan. Okay. Aha, okei, näitten perusteella sitten lähdetään hakemaan autoja. Pitäis onnistua kyllä ihan hyvin. Ilman mitään kummosempia ongelmia. Olikos meillä mitään täällä? Meillä ei ole viestejä vaikka kuinka täällä. Ja tää oli nyt ilmeisesti koskien tätä poliisiautoa. Joo, selvä. No niin, mennään sitten, hoidetaan tää homma nyt ensimmäisenä. Missä se auto? Mitä oottelee? Kuuluuks mun äänet, mutta kuuluu. Mene nyt. Okei, okay, se osas ottaa tosi rennosti, kun se jäi tohon vaan leijuma. Okei. Okay. Katsotaas, pystytäänkö me kikkailemaan tää tilanne. Se on hyvä pölli kola-auto, kun ollaan tässä poliisiaseman vieressä nyt selvästi. Taisin kustaa tän tilanteen jättämällä tän auton tähän, mutta ei se mitään. No niin. Meltdown. Anton Bartolaire, yeah. Lot of buzz. Voidaan suppos. Kuka siellä mukaan reagoi tähän? Ei kukaan nyt voinut nähdä, että mä tein tuolle mitään. Niin. Sitten viedään tää ihan rauhassa. Menee täältä. No toi portti, no niin, aukeahan se. Tarvittiin just jättää semmonen väli, että mahdut. Millin tarkkaa työskentelyä. No niin. Saadaanko pillit päälle? Ei leikitä, ettei herätetä liikaa huomio. Siistin näköinen kyllä. Miten mä en ole tällaisia nähnyt tässä pelissä aikaisemmin vielä? Tännekö se haluu? Ei kun mitä? Tänne. Nyt kone. No, sinne vaan. Poissa silmistä ja poissa mielestä. Noin. Soitetaanko me kellekään? Joo. Se oli 100% suoritus se. Nice. Niin mulla on tässä strip... Onks tää se strippiklubi, mikä on Trevorin omistuksessa? Kyllä, tää on se. Lester, I got the spike strips we need. Good. Now, once we have all the modified gauntlets, we take the score. Joo. Pistetään muuten taas tuolta profiili normaalille. Ja sitten mietitään. Hypätäis Trevorin saappaisiin. Jaha, ja se on tietysti täällä. Se on jo pirun kaukana. Tekemässä... Jaha. No, me ei nyt tehdä näitä sun bisneshommia. Pussilla sitten ajellut tän. Mennäänkö se laskeutua? Herran jumala, mikä meininki? Kuka sä oot? Ja miksi sä tulet tänne? Trisha! Trevor! It's good to speak to you. My thoughts are with you. Is he, Martin? Is he treating you well? If you ever
You're a sweet boy, Trevor. A sweet man. Oh, Patricia. I really miss. I have to go. Selvä. Mitäs, mä en oo törmännyt suun, tai on joskus suun törmätty, mutta... Miten sä nyt yhtäkkiä? Itseasiassa me ei ollakaan sua nähty. Fuck you, Charming. Fuck you. Jätkä rupee siinä uhoamaan. Lentelee tänne meidän kentällä ihan tosta vaan. Sehän ei käy. Katsotaas mitä meillä oli täällä. No, nimenomaan toi Patricia meillä äsken soitti. Halusin vaan kertoa, että olet aina sydämessäni. Sydämeni on täynnä, koska sinä olet siellä. Ole hyvä, eikö ole kiltistä tai jotain. Se mitä meillä on, oli hyvin spesiaalia. Rakastan sinua, mutta olen vaimo. Ja vaimon pitää olla hänen miehensä kanssa. Voi toista, siellä se kärsii huonon miehen seurassa. Katsotaas, Pillbox Hill on top of multi-story parking lot. Nyt mun pitäisi sitten koittaa muistaa, kun mä otan itse asiassa kuvan tosta. Mennään kohta pausevalikkoon. Niin mä koitan etsiä ton alueen. Noin. Sitten pausevalikko, kiitos. Ainoa vaan, että... Katsotaas mitä Franklinille kuuluu. Jos se olisi yhtään lähempänä. Missä sä oot? Kotonasko? Se olisi yhtään lähempänä tuota mestaa, mihin meidän pitää mennä. Jaksan lähteä Trevorilla nyt ajelemaan. Onko sulla mitään viestejä täällä? Samat viestit. No. Mennään nyt ulkopuolelle, niin... Jostakin. Mistä me päästään ulos? Tuolta ainakin. Sitten etitään se... Mesta tuolta kartalta. Tää ei olekaan nyt välttämättä mikään ihan helpoin. Helpoin taski tämäkään... Vai onko sittenkin? Olisiko sä tossa jossain? Näyttäis olevan, eli jossain tuolla. Lähetä sieltä katsomaan. Ja sit meidän pitää vissiin mudata vielä ne autot. Toivottavasti siihen tulee ihan selkeät ohjeet sitten. Ei tarvi arvailla, että mitä kaikkea sinne tarvittiin. Voi että kuulisi sitä musiikkia tässä. Sekin jo tois vähän niinku tunnelmaa lisää, mutta... Se on tällainen sisällön tuottajalle kirous. Ei voi pitää musiikkia päällä. Valitettavasti. Mietin, että pitäisikö joka haamolla käydä erikseen hakemassa auto sitten ja tuunata. Örräjumala. Taaskaan mä en muista käyttää sitä Trevorin kykyä ollenkaan. Mutta joo, aika lopussa meidän pitäisi periaatteessa tätä peliä olla. Ainakin prosenttien mukaan. Ei pitäisi kauheasti enää hommaa löytyy, mutta katsotaan. Ilmeisesti mä taas puhun väärin näiden nimiä, mulla huudellaan tuolla chatissa, että Franklinin kyvystä oli puhe. Taisin sanoa Trevorin.
Menee välillä vähän sekaisin joo nää nimet. Mutta ehkä te kaikki ymmärrätte, että mitä mä tarkoitan, toivottavasti. Ai niin, sen verran tosiaan me myytiin nytten ne tappiota tekevät pörssi tai ne osakkeet. Voitais katsoa nopeasti, kun mä ostin tuota Tinkleä nyt kaikille lisää jälleen, niin odotellaan, että siellä tulee sitten taas pörssi nousuun, ja Franklinillä oli ainakin yli 1 000 000 rahaa, joten lupailee ihan hyvää sen puolesta sitten, kun saadaan vaan myytyä ne taas. No niin, ensimmäinen löydetty. Mistäs me saadaan tää täältä pois? Tää on kyllä siistin näköinen, herran jumala. Mä oikeastaan halus vaihtaa tässä mitään. Tässä ulkonäössä häkkiseltään sanottuna. Nää on ihan mun lempiautoista, on sit muskelikaarat. Jokin niissä vaan veto. En edes tykkää mistään semmosista, mitä ne nyt on, jotain sporttimalli autoi niin paljon kuin muskelikaaroista. Kuinka pitkälti meillä on matkaa? Heti kyllä huomaa sen, että jos ei oo ketään, kenen kanssa tämä hahmo juttelee, niin, kun on tottunut jo siihen, ei tarvi olla itse äänessä koko ajan. Toisin kuin taas sitten vanhemmissa GTA-peleissä, siinä sai olla koko ajan selittelemässä. Sielläkin meillä on vielä projekteja aloittamatta. Jos ainakin se Liberty Story siellä odottelee ja näin, mutta kyllä me taidetaan, ennen kuin me siihen pureudutaan, niin hypätä GTA-neloseenkin, mutta toisaalta mä haluaisin pienen tauon GTA-peleistäkin. Voisi pelata jonkun muunkin välissä. Tonne. No niin, mitäs me nyt näihin tarvitaan sitten? Piti niin tuunailla noiden kaikkien autotkin. No riittääks nyt tää sitten vaan? Selvä. That's all. Oliko se siinä? Onks mä lähtee vaan menee? Täällä vois ekstraakin ottaa. Armory, bulletproof tires. Tinted windows. Siisti. Enää mitä turpoa. En mä tiiä. Ei pistä rahaa, mä oon pihillä päällä. Respray. Enkä vaihda. Ei vaihda mä ton secondary coloria. Enkä vaihda. No niin, heppa. Mä lähden mennä. Ennen kuin mä jään jumiin tänne. No. Joo. Pois vaan. No niin. Alright. Jos nää nyt kaikki on tosiaan ihan tän kaltaisia hommia, niin pistetään kyllä nauhoitus pauselle ja mä käyn hakeen ne muut autot nyt sitten ilman nauhoitusta, koska ei mun tähän kannata käyttää aikaa näitä videolta, että mä kuvaan, että mistä ne löytyy ja että mä käyn ne tuunaamassa. Se riittää nyt tän yhden auton osalta, että se on nyt näytetty, että mitä tässä pitää tehdä. Onko se tänne talliin vai? Noni. Siinä. Soitetaanko me kellekään, että nyt on ensimmäinen auto löydetty? Pimped out. Ha. Onko se pitää nyt käyttää enemmänkin rahaa? Joo, no. Eipäs. What the fuck? Soitetaan me sittenkin. First of the UD gauntlet is modded and the lockup. Thanks for letting me know. Okei. No niin, mutta palataan siinä kohtaa, kun mä oon hakenut noin kaikki autot, niin katsotaan miten homma etenee sitten.
No niin, nyt on autot haettu ja tässä tulikin vähän pidempi tauko kuin mä luulin. Tässä on päivä mennyt siitä, kun mun piti tosiaan toissapäivänä mun piti kerätä ne autot, mutta tuli vähän menoa ja tällaista, niin kesti vähän. Mutta ei kannata ihmetellä, jos joku on muuttunut. Joo. Oma pysyä ainakin paidan vaihtanut. Se ei muuta. Mutta joo, tosiaan, nyt on autot kerätty, katsotaan miten lähtee homma käyntiin. Hey man, so we really doing this shit? Frank, come on, next door. Ah, our network hacker. Don't be fooled by the CRT and the fax machine. The hardware here is state of the art. Cool. Hey, where's the rest of the crew? Outside. Hey, good luck, homies. I'll see y'all at Mission Row, alright? Oh, we'll see you there with approximately 8 tons of gold. 4 tons, not 8. Alright, people, let's go. Get in the car, baby. We are about to make history. Alright, people, the trucks are on route. Let's get to the tunnel and wait. Alright. Ja tosiaan käytiin ne autot myös tuunailemassa, että ne on sitten kunnossa tätä tehtävää varten. Aikaraja. What are you talking about? These fucking guys? They're cool. Look, we pulled that thing with them. It went fine. You might not recognize me because I ain't wearing all that armor, but I took the Pareto score with you. You setting these guys up for a fall? Huh? Is that what this is about? If they're the diversion, maybe it makes sense. This whole treachery thing is new to me. Don't listen to this asshole. It's all good. No one is being set up. I've heard that before. Shut it, Trevor. This is the big one. And fuck me if we don't need any doubts in the back of our heads. No niin, sitten vaan. Tuohon noin. All right, trucks aren't here yet. Let's sit tight. No need to panic. We weren't panicking. Something wrong? Nothing's wrong. We just gotta wait. You saying don't panic makes me wanna panic. All right, here we go. This is it. All right, all right. I see the vans. Rock and roll. Rock and roll. Seriously? Let's go. Drop the stinger. Okay, now keep driving. Okei. Okay. Tää on tosiaan, mä en oo koskaan ennen tehnyt tätä tehtävää näin. Get out of the vehicle! Get out of the vehicle! Let's go! Oh shit! Move your ass! You do not wanna die for this shit! Shit! Oh shit! Your move, buddy! No! Get a fucking move on! Come on, move! Hurry up! Just hold on! Fuck! Let's go! Hey! Oh, please, get these ready! Please! Let's go! Yeah, we got a 1 minute window before the GPS starts reading abnormal. Ooh, then let the slaughter commence! No, who no, you no. like? This one. No. Oh shit. Hey, please, whatever you yeah, need. Yeah, no shit. We need you. No. What's your name? Casey. Casey! Get in the fucking truck! Let's go! Go! Get in! Let's go! Go. Come on! Let's go! Move. Your welfare! Okay. Quit whimpering. Union Depository, here we come. Eka osuus tuntuu menevän ihan hyvin. Vielä ei ole isompia ongelmia. Shit! Relax, man. I'm the one who should be crapping myself. I'm about to rob the biggest bank on the planet. Fuck! Look, Casey, I need you calm. You're no use to me when you're freaking the fuck out. Where you want to be right now is useful. No niin. Mä en tiedä, mitä mä varten tuo kello tuossa vielä oli. Oliko tässä joku aikaraja? Onion 86, in sight. Stand by. Hey, I was expecting you like half minute ago. Here you go. Gets me every time. Onion 86 in the building. Eggplant 22 in sight. Stand by. Okei, okay, sisällä ollaan. Helpompahan tää tuntuu olevan kuin se toisella tavalla homman tekeminen. Ehkä. Katsotaan nyt. Kyllä tässä varmaan vielä ongelmia tulee. Don't do anything stupid. Let's go, pal. Mm-hmm. Authorization?
good,